Taas se Siiri on ihan myöhässä. No, mut varmaan se tulee taas sen isken kyllä niin kuin aina. Kiitti kyydistä, äiti. Moi, sori, että mä oon vähän myöhässä. Joo, no ei se mitään, mutta yritä tulla niin kuin joskus edes aikaisin, koska mä oon joutunut yleensä odottaa sua täällä puoli tuntia. No joo, sori, mut kun aamupalas kesti niin kauan. Mut mennään hakee hepat. Joo, mennään vaan. Joo, mut mennään nyt hakee hepat. Joo, mennään vaan. Ai huomenta tytöt, ajattelitteko te mennä maastoon tänään? Ai moi, joo, kyllä me ajateltiin mennä. Niin ajateltiin. No sepä onkin kiva. Juu. Mä otan tästä nyt tän punaisen riimun. Minkä värisen sä aiot ottaa? No, en mä oikein tiedä. Ehkä vihreän. Tule tänne, Felix. Felix. Voi ihana, Felix. Kiva, että sä oot niin kiltti. Anna, kun mä pistän tän riimun sulle. Noin. No niin, mennään. Milloin sä unohdit portin auki? Sori. Mä otan nyt tän vihreän tästä. Sonja, tuu tänne. Hyvä, Sonja. Tuu, Sonja, mennään. Ai niin, portti kiinni. Noin. Sitten mennään. Niin, mun piti hakea se harjapakki. Noin. Ei niin, munkin pitää hakea harjapakki. Noin. Noin. Nyt on valmista. Sitten mä haen satulan. Noin. Nyt mun pitäisi saada tää sun selkää. No, noin. Sitten vyö. Noin. Sitten vielä suitset. Noin, sitten suitset päähän. Noin, nyt mä oon valmis. Siiri, ootko sä jo valmis? Mä menen nyt hakee satulaa. Noin, sitten päälle. Mä en saa. Noin, ja sitten vielä satula vielä kiinni. Noin, ja sitten vielä suitset. Noin, sitten suitset päähän. Noin, mä nousin selkään. Hop. No ainakin selkään nousu sujuu kun tanssi. Mä oon jo valmis.
No oho, sä oot noussut jo oikein selkäänkin. No oota, mäkin nousen. Hop. Noin, nyt voidaan mennä.